Planmecan menestyksen ydin on tietysti siinä, että me ollaan täällä Suomessa vahvalla tuotekehityksellä aina pystytty tuomaan jotakin uutta tälle markkinalle. Se on yksi semmoinen oleellinen osa tavallaan tätä meidän koko tuotefilosofia ja toiminnan filosofia, että pysytään suomalaisena firmana. Me ollaan tällä hetkellä hammaslääketieteellisen laitevalmistajana maailman suurin yksityisomistuksessa oleva. Se, että meidän tuotanto on täällä Suomessa, niin se antaa meille myös semmoisen viestin siitä laadusta, ollaan me sitten missä tahansa. Se on niin todella tärkeää. Tämmöiset Masakin tapaiset laitetoimittajat on erittäin tärkeä osa tätä, koska se liittyy siihen hyvän laadun varmistavaan ketjuun, että jokainen osa tässä toiminnassa on samalla laatutasolla. Eli tässä meillä on pitkä yhteistyö, jolloin me tiedetään tarkkaan, että te tunnette meidän toiminnan, me tiedetään teidän toiminta ja pystytään luottamaan siihen, että aina minkä ongelman tahansa sattuessa, niin aina apua löytyy. Ja asiakkaat arvostaa tätä laatua. Että meidän laitteessa ei ole toleransseja. Yhteistyömme Planmecan ja Vihurin välillä on alkanut vuonna 1985, jolloin tuli ensimmäinen Masakin vaakakarainen työstökeskus meidän tuotantoomme. Nykyisin meillä on käytössä 4 vaakakaraista työstökeskusta ja 6 automaattisorvia. Sorvit ovat meillä varustettu tankolaitteella ja 1 sorvi portaalipanostajalla. Näillä varmistetaan ajo öisin ja viikonloppuisin miehittämättömänä. Valmistamme vuosittain koneistuskeskuksella noin 100 000 kappaletta. Sorveilla määrät ovat noin 550 000. Materiaalina meillä ovat kaikki muoveista hapon kestävään. Viimeisimpänä investointina vuonna 2024 joulukuussa otettu käyttöön uusi vaakakarainen työstökeskus, jossa on 20 palettia Paletec-järjestelmässä 2 kerroksessa ja se on parantunut meidän tehokkuutta huomattavasti. Vihurin palvelun nopeus ja laatu mahdollistavat meille tehokkaan työskentelyn ja toimitusvarmuuden, joka on ratkaisevassa asemassa nykypäivän markkinoilla. Olemme erittäin tyytyväisiä Vihurin varaosan saatavuuksiin, huoltojen laatuun, palvelutasoon ja toimitusvarmuuteen. Saamme varaosat työstökeskuksiin ja sorveille erittäin nopeasti ja tehokkaasti myös vanhoihin laitteisiin. Vihurin kanssa yhteistyön tavoitteena on tuotannon jatkuva kehittäminen eikä pelkästään yhden laitteen toimittaminen. Panostamme jatkuvasti kehittämiseen ja siihen Vihuri on erittäin hyvä yhteistyökumppani. Pyrimme kehittämään tuotantomme jatkossakin, jotta pystymme takaamaan tuotannon Suomessa. Pitkäaikaisen kokemuksemme perusteella voimme suositella Masakia ja Vihuria yhteistyökumppaniksi